sen miespääosan selville. Mutta kaikesta tästä huolimatta, Krista, sut kuitenkin ehkä tunnetaan kaikkein parhaiten siitä, että sun hahmos Jesus Nieminen voitti Kingin. Kyllä. Yes. Keikka on pukannut. Ja sä hämmästytit koko Suomen kansaa sillä, kuinka hyvä sä oot laulamaan. Kyllä. Ja meillä tässä Possessa heitetään aina kaikenlaisia haasteita, mutta nyt kun sä oot siinä tilassa, kun oot vetänyt kaljaa, niin että pääset turkuun. Me heitetään sulle vähän toisenlainen haaste. Joo. Me ei kilpailla sua vastaan, mutta me heitetään sulle lauluhaaste. Otatko haasteen vastaan? Otan. Yes! Yeah! Otan tänne. Apua. Okei. Tänne on jätetty mulle tämmöstä hikipaperia. Niin, kyllä. Nainen on hehkeimmillään, kun se on raskaana. Ja ikinä. Niin. Hyvä. Tää on tehtävä, josta mä uskon, että sä selviydyt erittäin hienosti. Sulla on täällä ensinnäkin huippusäästäjä Lennikalle Taipale. Ei oo paras, mutta ei ollut kyllä kalleinkaan. Ja Krista. Ei kun pisinkään, se mun piti sanoa. Ja Krista. Krista, sä saat nyt laulaa suomalaisten artistien suulla. Joo. Sun tehtävä on pitää pää ihan paikalla. Me hoidetaan. Ei, mä tiedän sen. Stevie Wonder ei ole tässä ohjelmistossa. Että hei! Se on suomalainen. Pidät pään ihan paikallaan. Me hoidetaan siten, että sun suu pääsee puhumaan jonkun toisen artistin naamalla. Hämmentävää. Kyllä. Ja saat itse valita biisin. Joo. Leka soittaa mitä vaan. Joo. Ootko valmis? No, jos tässä nyt voi olla. Niin. Joo. Jotenkin mä oon ollut tässä tilanteessa aikaisemminkin, että sun kanssa, että teet valkaa. Pidä nyt nuppis paikalla. Apua. Ensimmäinen suomalainen artisti on Kaija K. Ja itse saan. Sä oot vihdoin viimein käsittää, ettei sä tarvii lupaa keneltäkään. Sä oot liian kaunis häpeämä. Jotain enpä. Joten anna mennä. Joten anna mennä. Hienoa. Pysy se paikallaan. Se näytti hienolta. Otetaan se. Seuraava meillä pidä. Mä pyyhin tätä hikeä tästä. Joo niin, pyyhkii Sanni tuolla parhaillaan hikeä myös. Mut vaan suunsa ympäriltä. Kolmannella kädellä, joka hänellä on. Nyt Sannia naurattaa, niin muakin. Sannin biisi, voit vetää minkä tahansa. Eli kumman vaan. Joo, niin. Okei. Joo. Netflix-sarjoja. Syön purkista. Voisin siivota. Lennikalle ei osaa kyllä mitään. Mut niin se Sannikin aina sanoo. Niin. Takia. Sit keitän kahvia. Okei. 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 Vaihdetaan vähän genreä, mutta pysytään elämä samassa ikäpolvessa. Nyt tulee sun ehdoton suosikki yhden meidän kollegan esittämänä, Sini Sabotage. Kun mä tsikatsikatsitsin mulliin, ja mä otan sitten kuvi sun mulliin. Sitten kun mä otan sitten metsäsi mun suluin, kysyn itten sen kanssa mulliin. On tossa meno aika VT-lää, ja et oo tietty entinen kenenkään. Mutta aina kun sä tsikatsit sen VT-lää, sä saat mun levikset repeen. Melkein yhtä huonosti kuin Jussi Vatanen. Ja sit, hei! Otetaan yksi suomalainen monumentti. Joo. Okei, siellä on Veskun yksi hahmosta. Joo. Lennikalle halus tän biisin. Kiitos Krista Kosonen! Ai. Lennikalle Taipale! Kiitos!